Ja maalisuoralla 48 Lukas Aaltonen, Raision Kuulan nelosjoukkue toiselta osuudelta. Ja Vilma Stenvall lähtee ensimmäiselle vapaalle osuudelle. Ja olemaan Jankon Mette Juurenheimo vaihtoon. Ja hänen jälkeensä tulee Ilari Uusitalo. Ja 43 Raisukulun kakkosjoukkue Niklas Katunpää vie viestiä. Ravikke! Niklas on dubbel seger för Parka Siet idag. Ravikke! Ja 39 ja 36. Varoitettuna Raisukula ja Perni Uuhilet, mutta täällä tulee. 41 Viktori Uuhansson, Parka Siet kakkosjoukkue toisen maalin. Tuplavoitto Parka Siepälle. Parka Siet Andalaan. Saara Laureen, Oskari Kalmerkoski, Vilma Vestätön, Viktor Johansson. Och vinnare, voittaja i juniorstafetten i Entiga Finland 2017. Parka Siet första lag. Sofia Edberg, Albert Falkenhäuser, Andi Lindros, Jesper Lindén. Du kan ta ta mora vad du har i skidräckarna på sina fordon. Ja, ja, tietopalkinto on siis Pöydän urheilijan tietopalkinto, joka jää Parkas IEFille. Sitten Vanni Fjuhlo, se tehdään Vanni Riiset, som Pöydän urheilijan adoneerat. On ollut en anta itsekin kiraan. Alastoron urheilijat Estan och Parkas IFV Niklas Vestalund följer testettä. Ja hienosti tämä menee. Tämä on ihan oppikirjan mukaan, mitä pitää siitä lähtö. Parka Siet 2, 10 Alastaron urheilijat, 3 Vainion urheilijat, 7 Lehdon Muja. Ainakin nämä joukkueet nyt ja pitkänä lekkanaan kaikki aloittajat täällä tulevat. Ja näin ykkönen Parkas IF johdossa, toisena Parkas IF, toinen joukkue ja kolmas Pöydän urheilija. Ja seuraavana, jotka odotetaan, 10 Alastaron urheilijat, 16 Parkas IF 3 ja 7 Lehdon Muja. Tässä on första damtappen och damerna här på den tredje tappen. Där nu Mikael Rampot kommer in till växling och över till Riikka Kalliokoski.
damen ska vara under 16 eller första året i oldboysklassen. Sekä numero 15, Liedon luja kakkosjoukkue, jatkavat näin toiselle lenkilleen neljännellä osuudella, samalla kun numero 1, nymmärit, johtajoukkue Liedon laatu, Vargas IF, Harri Alanen, och vägen till växling efter den fjärde etappen. Och Vargas IF leder fortfarande i landskapsstafetten här efter 4 sträckor. Det är 2 sträckor kvar, Jonna Rask åker ut på den näst sista sträckan här. Hon har en etapp på 3 kilometer framför sig. Julia Rask fortsätter efter honom. Nian Ysi Nousiaskun alku. Arto Talvinen tulee vaihtoon. Nea Pojola jatkaa. Och Jonna Rask tar varvar här efter första varvet på sin etapp på dam 50 sträckan. Leder fortfarande tävlingen alltså. Är den ute på den 50 sträckan där Vargas IF har en ledning på 2 minuter och 19 sekunder. Vargas IF upprepar fjolårssegern. Eli viime vuoden voitto uusitaan ja Niklas Viemaan näin maalisvuorolla. Seger för åttonde året i rad för Vargas IF. Niklas Westerlund, Mikael Ramstedt, Riikka Kallokoski, Harri Alanen, Jonna Rask och Niklas Wielman har skidat i årets lag som vann Inti och Finlands landskapsstafett. Eli Karasas kerta före testen Vargas IF voitti maakuntaviestit. Ville Tähtinen tuovat Raisio Kuulan kakkosena maaliin. En anna passoissa saa Raision Kuula. En bronsmedalli för Piffen. Viisi perheen urheilijat. Mutta kolmas joukkue tässä maaliin. Piffenin kakkonen. Christian Eriksson, Kent Westerholm, Josefina Åberg, Bo Johansson, Julia Rask, Viktor Westerholm. Vitonen, Perjen Urheilijat ja Lassi Vuoreen näin maaliin. Neljäntenä. Thank you.